Naisen kertakatetrointi. Kertakatetroinnin indikaatiot. Kertakatetrointi on kertaluonteinen toimenpide. Kertakatetrointia voidaan käyttää silloin, kun potilas ei kykene jostain syystä virtsaamaan, hänellä on virtsaumpi eli virtsaretentio. Virtsaumpi hoidetaan kertakatetroinnilla 6-8 tunnin kuluttua virtsaamistarpeen syntymisen jälkeen. Kertakatetrointia voidaan käyttää myös silloin, kun virtsanäytteenotto ei muuten onnistu, tai kun selvitetään jäännösvirtsan eli residuaalivirtsan määrää. Residuaalivirtsalla tarkoitetaan virtsamäärää, joka ei poistu rakosta normaalisti virtsatessa. Toistokatetroinnilla tarkoitetaan toistuvasti tehtävää kertakatetrointia. Toistokatetrointi tehdään säännöllisesti 4-6 kertaa vuorokaudessa. Katetroidun virtsamäärän ei tule olla yli 500 millilitraa. Itse katetroinnilla tarkoitetaan toistokatetrointia, jonka potilas tekee itse saamansa ohjauksen mukaisesti. Kertakatetroinnissa tarvittavat välineet. Käsihuuhde, katetrointisetti, jossa kaarimalja, halkioliina, liuoskuppi, pesusykeröitä, harsotaitoksia ja atulat. Keittosuolaa tai steriiliä vettä alapesuun. Käsineet organisaation ohjeiden mukaan, joko steriilit tai tehdaspuhtaat. Kuiva tai valmiiksi liukastettu hydrofiilinen kertakatetri. Naisille koko CH 10-14, pituus noin 22 cm. Miehille CH koko 12-16, pituus noin 44 cm. Tarvittaessa keittosuolaa tai steriiliä vettä katetrin liukastamiseen. Virtsapullo, vuodesuoja vuoteen suojaamiseen. Hoitaja desinfioi kädet. Potilaalle esittäydytään, varmistetaan potilaan henkilöllisyys sekä kerrotaan toimenpiteestä. Huomioi potilaan mahdolliset allergiat. Potilasta pyydetään virtsaamaan spontaanisti ja tekemään normaali alapesu. Huolehdi potilaan intimiteettisuojasta. Katetroi ja desinfioi kädet. Kerää tarvittavat välineet puhdistetulle instrumenttipöydälle. Avaa katetrointisetti ja jätä tarvikkeet käden ulottuville. Työpari desinfioi kädet ja pukee tehdaspuhtaat käsineet. Työpari suojaa vuoteen vuodesuojalla ja auttaa potilaan katetrointiasentoon selinmakuulle. Jos kyseessä on nainen, lisäksi autetaan potilaan polvet koukkuun ja lonkat loitonnetaan. Tarkistetaan, että vuode on työskentelykorkeudella. Katetroi ja desinfioi kädet ja pukee käsineet. Aseta steriililiina potilaan jalkojen väliin. Nosta liinalle kaarimalja, jossa on liuoskuppi. Valmistele katetri käyttökuntoon lisäämällä vesi tai keittosuola. Kaada liuoskuppiin pesunestettä niin, että sykeröt kostuvat kokonaan. Tartu häpyhuuliin ja levitä niitä peukalolla ja etusormella niin, että virtsaputken suu tulee näkyviin. Älä irrota otetta häpyhuulista pesun ja katetroinnin aikana. Pese virtsaputken suu ja häpyhuulet ylhäältä alaspäin suuntautuvin vedoin. Jokaisen vedon jälkeen vaihdetaan pesusykerö. Lyhennä pesualuetta. Käytetyt pesusykeröt laitetaan kaarimaljaan niin, ettei kuljeteta käytettyä pesusykeröä puhtaiden sykeröiden yli. Viimeisellä puhtaalla pesusykeröllä pestään vain virtsaputken suu. Ota liukastettu katetri pois pussista pitämällä kiinni katetrin päästä. Huolehdi samalla, että virtsapullo on valmiina. Tartu atuloilla katetriin ja vie katetri hieman ylöspäin vinossa asennossa tasaisesti virtsaputkia pitkin virtsarakkoon. Katetri on rakossa, kun siitä tulee virtsaa. Jos rakosta ei tule virtsaa, voidaan potilasta pyytää yskäisemään, ponnistamaan tai työpari voi painaa rakkoa kevyesti vatsanpetteiden päältä. Anna kaiken virtsan valua virtsapulloon. Kun virtsarakko on tyhjä, vedä katetri rakosta pois. Huolehdi potilaan vuoteen ja ympäristön siisteydestä. Riisu suojakäsineet ja desinfioi kädet. Auta potilaalle housut jalkaan. Potilastietoihin kirjataan katetroinnin syy, katetroinnin ajankohta,
katetrin malli ja koko, virtsan määrä, virtsan väri ja haju, jos poikkeava, katetroinnin mahdolliset ongelmat.